Kerrostaloasumisen edut on huomattu. Tämmöinen kerrostaloasuminen jättää aikaa myös harrastuksille ja vapaa-ajalle. Tässäkin OP-kiinteistökeskuksen välittämässä kerrostalokolmiossa on ihan lähellä kirjasto, museot ja satamakin ihan kävelyetäisyyden päässä. Tää lähes uusi kerrostalokoti tulvii valoa. Tässä on myös kiva huonejärjestys sinällään, että yhtenäistä tilaa on paljon. Keittiö, ruokailutila, sen yhteydessä oleva iso parveke ja sitten vielä tämä olohuone muodostaa kivan kokonaisuuden. Luonnonvalon lisäksi kiinnittäisin huomiota tässä kodissa myös valaistukseen. Täällä on keittiössä ihanasti epäsuoraa valoa. Sitä on täällä ylhäällä. Se muodostaa ikään kuin kattoikkunamaisen vaikutelman. Myös ruokailutilassa on mukavaa, että voidaan laittaa useampia roikkuvalaistimia. Tällainen puun ja valkoisen sävyttämä koti on kaunis ihan tällaisenaankin. Ja jos tähän haluaa tuoda jotain muita värejä tai materiaalia, niin tämmöisenhän sopii oikeastaan ihan mikä vaan. Nostan kuitenkin nyt esille uuden suosion saaneen kuparin. Tämä ruusukullaksikin kutsuttu lämmin metallin hohde esiintyy pienesineissä, jopa huonekaluissakin. Tähän tilaan voisi ajatella, että tämän seinän laittaisi tällä metallin hohtoisella tapetilla. Metallin hohtoinen kupari, kulta, pronssi saa aika erilaisen luonteen. Siitä voi saada hyvin herkkää, ylellistä, jopa dramaattista tai maskuliinistakin. Ihan sen mukaan, minkälaisia kuoseja, sävyjä ja kuinka vahvasti niitä siihen laittaa. Sängyn päädyt on mukavia. Tähän voisi laittaa vaikka tämmöisen kankaisen sängynpäädyn. Ja sitten itse sänky tai ainakin patja kannattaa valita sen mukaan, mikä on itselle mukava. Minä olen tykännyt jo vuosia käyttää temppuurin tyynyä ja patjaa, kun ne on sellaisia sekä jämäköitä, mutta kuitenkin muotoutuvia. Tässä huoneistossa on kyllä tilava kylppäri. Käytännöllisyyttä lisää, kun tässä on näin mukavasti säilytystilaa, hyvä valaisu ja pyyhkeelle myöskin kuivauspatteri. Ilmettä tuo lasitiili sekä samppoo-pulloille tarkoitettu syvennys. Jos innostuit tästä kohteesta niin kuin minä, niin kannattaa soittaa OP-kiinteistökeskukselle ja varata esittelyaika. Tästä asunnosta löytyy vielä kiva yksityiskohta. Keittiön taustaseinä on maalattu maalilla, joka toimii sekä liitutauluna että myös magneettina. Nähdään taas!